Terve. Ollaan Helsingin Taipoksen klubilla ja mä oon Aakan Antti, Taidynkeilun valmentaja ja personal trainer. Ja paljon ihmiset kyselee aina, että miten käsisiteet sidotaan. Ennen kaikkea aloittelijoilla se on aina semmoinen dilemma, että miten ne kannattaa käteen laittaa. Ja nyt katsotaan yksi tapa, sellainen minkä mä oon Taimaassa oppinut treenireissulla, mutta haluan painottaa sitä, että se ei ole missään nimessä se ainoa ja oikea, vaan tapoja on monta. Tapoja on niin monta kuin oikeastaan kuin on sitoja. Mutta katsotaan tämä. Eli tässä on nyt tämmöinen 5 metrin side. Eli sitten jos on 3 metrin side, mitä monta kertaa naiset tykkää käyttää, niin sitten se sidonta on pikkasen erilainen. Eli tätä jokaista siteestä löytyy tämä saumapuoli. Laitetaan se tuohon alaspäin ja lenkki peukaloon ja mennään ensin tuosta ranteen ympäri. Sitten otetaan peukalo. Jotkut tykkää sitoa peukaloon 2-3 kertaan. Mulle riittää tämä 1. Sitten mennään tähän peukalo etusormin välistä tähän rystyseen. Ja vähän käden koosta riippuen laitetaan noin 10 kertaa tähän rystystä ympärille. Tulee tämmönen pieni tuppo siihen. Noin. Ja sen jälkeen mennään tänne alas ja toiselta puolelta. Noin. Ja sitten sidotaan tuolta noin sormin välit. Ja tässä vaiheessa on semmonen tärkeä kohta, jotta side saadaan tiukalle. Me laitetaan käsi nyrkkiin. Viedään tuolta, pidetään käsi nyrkissä. Avataan nyrkki, toinen sormi väli. Käsi taas nyrkkiin. Kiristetään. Ja sitten sieltä se viimeinen sormi väli. Käsi nyrkkiin. Ja loppu laitetaan sitten tuohon rannetta tukemaan. Noin, siinä on tukeva paketti. Ei muuta kuin käsisiteitä sitomaan.